Ensimmäinen erä. Tees. Tappelee. Täällä meni suojaa. Musta meni se liike siitä. Liikku se on se oikea. Kädet ylhäällä koukkaan. Lyödään molemmin käsi. Hyvä Miron. Pidä suojas ylhäällä. Ja meni molemmin käsi sitten. Oikea perään meni. Älä jätä sitä pelkää etumaisen. Hyvä, jatka. Kädet ylhäällä. Pidä suojas ylhäällä. Meni molemmin käsi lyödään. Älä ryysi. Hyvä menee. Hyvä, meni molemmin käsi lähtee sieltä. Takimana on hyvä. Ja liike sinne oikealle muista. Suojas ylhäällä. Hyvä. Meni molemmin käsi. Hyvä. Just ihan oikein. Leuka alla. Leuka alla meni. Leuka alla. Lyö! Jatka! Hyvä. Ja meni molemmin käsi. Hyvä. Nyt lähtee hyvin. Kädet ylhäällä. Jatka! Leuka alla meni. Leuka alla. Ei, tää ei mikään Street Fight. Meni, kädet ylhäällä. Me ei pelata PlayStation. Miran, se on väsynyt. Kädet ylhäällä lyömään. Sarjoi Miran. Leuka alempana meni. Kaikki väsynyt. Hyvä Miran. Kädet ylhäällä meni. Älä ryysi! Mieti koko ajan. Me lähelle, se on väsynyt. Ei nää shurtit jaksa. Molemmin käsi meni. Ei ne jaksa. Oikein perään sieltä. Me ollaan Malmin, bro. Tuu. No just. Hyvä. Lyö! Lyö oikein. Oikein yli. Takkimainen ylhäällä. Oikein yli. Jatka! Hyvä Miran! Meillä on vielä uimakoulussa. Meni katse eteenpäin koko ajan. Toi Lauri. Hyvä Miran! Hyvä! Kylkeen! Lyödät takaisin vaan meni nyt. Kaikki väsynyt. Vastaa. Kädet ylhäällä meni. Se on säkki. Kädet ylhäällä. Säkki. Kädet ylhäällä. Oikeet yli. Vasen. Lyö! Pidä suojas. Sarjoi. Oikein yli. Kädet ylämäksi. Kädet ylhäällä meni. Oikein yli. Kädet ylhäällä meni. Miran Kädet ylhäällä. Kädet ylhäällä. Kädet ylhäällä. Leukalla ylhäällä meni. Sieltä vaan. Lähtee. Nyt meni. Katso. Tarkasti katsotaan mihin lyödään. Hyvä Miran, hyvä! Hyvä Miran! Oi! Hieno! Hyvä. Hyvä. Lauri avautuu täällä. Lauri chillaa. Se on säkki. Tää on mikään Street Fighter. Ei, tää ei PlayStation. Tää on mikään PlayStation. Tää on debiitti. Niin on, se voi. Joo, kyllä se voittaa, inshallah. Ihan väsy. Se huomasi. Tappele. Sielläkin se menee. Niin. Se pisti pari oikein tohon. Mira pisti kunnolla. Mira on ihan hengessä. Toivottavasti jaksaa vielä. Hyvä Mira. Kädet ylhäällä, Mira. Sano muista budari. Heti, pisti kädet ylös. Sarjoi. Kulma, bro. Ei tarvitse ylimielinen. Se olisi leikannut se hampaat, jos ei se ole. Musta meni se leuka pysyy alhaalla. Ja kädet ylhäällä. Aloitteeseen. Sarjoi. Torju. Torju lähtee hyvin. Suojaus, normaali suojaus. Leuka alhaalla meni kädet ylhäällä. Koukku! Hyvä! Just näin! Ei, lasketaan se, lasketaan. Leuka alas. Henkitä rauhallisesti. Kädet ylös. Oikein. Näin. Sen takimen lähtee.
Ai. Hyvä meni, jatka. Just noin. Leuka pysyy alalla, meni leuka alalla. Ydinpommi. Ydinpommi, tee se. Oi, Miran! Kädet ylhäällä, just noin. Oikeeta perä meni. Oikeeta perä. Hyvä Miran. Oli takas. Nyt takkivasta meni. Hyvä, torju. Rauhallisesti. Kädet ylhäällä. Älä lopettaa! Vedä pystyyn! Lyö sitä. Liikut oikealle. Äitä Tappanen herää. Tappanen herää, no niin tee se. Meni pää alas! Leuka alhaalla. Sarjoi Miran. Oikein. Hyvä Miran, hyvä! Koukut. Älä jää meni Koukut, nyt. Leuka alhaalla meni. Koukut. Leuka alhaalla meni. Leuka alhaalla. Älä päästä. Eli kädet meni ylempänä. Kädet ylempänä. Se ei jaksa. Mä vannin se jaksa. Miran, kova eteenpäin. Jos sä voitat, mä oon sun kebab. Kebab! Pizzalle suoraan! Jos sä voitat, mä oon sun rullakebab. Tuu. Suojaus. Hyvä Miran! Hyvä Miran! Jatko! Muista ne päivät juoksit. No niin Miran! Painaa. No niin Miran! Hyvä Miran! Koukut. Kädet ylhäällä. Miran, jaksaa! Kädet ylhäällä meni. Kädet ylhäällä. Kohta tauko. Juomatauko kohta. Vedä. Kädet ylhäällä meni. Moukareet, toka erä. Moukareet. Eli kädet pitää ylhäällä. Ei. Oi. Jatka. Perus vasen oikein. Jatka, hyvä. Hyvä Miran! Hyvä Miran! Oi hitto. Aloita. Tää kuin väsynyt se on. Tää kuin väsynyt se on. Häh? Koko ajan! Ei sixpack siellä on, ei mitään. Hyvä Miran, sä väsynyt! Tee se Miran, lyö! Joo. Hitto hyvä. Sixpack siellä on. Ei vielä. Sixpack siellä alhaalla. Jaksaa hitto. Jari suttaa. Minä jo. Nyt on viimeinen erä. Nyt on viimeinen erä. Tasasta vai onko? Se on kyllä. Syvää henkeisiä. Ei, tää ei oo. Minä jo. Ainakin mun. Sä oot treenannut viime aikoina, ollut vähän koulukiireitä vai mitä sä oot? Plus sun on vähän. Mä yritän auttaa uudelleen. No okei, Mirokin kyllä kun minä olisin. Et sä saanut matsia? Tehdään te samassa painoilla. Miro painoi tänne. Näyttää pari. Se oli hankala juttu, kun Miro meni. Taistelija. Hyvä Miran! Viimeinen. Tappava kone! Tappava kone, noniin! Se tunnottas naamaa. Ota mennä. Kädet ylhäälle. Oi! Oi! Hyvä! Koukku. Meni, ei saa ryntäällä muista. Kädet ylhäälle lyö. Sarjoi! Oikein käsi yli. Jatka. Hyvä! Hyvä Miran! Hyvä! Hyvä! Kädet Se tunnottas. Hyvä Miran! Suoja. Ei. Hei, varo! Hyvä Miran! Hyvä Miran! Hyvä Miran! meni, kädet ylhäällä. Väsynyt se on. Se on väsynyt. Miran, sun väsynyt! Hyvä Miran! Hyvä! Kädet ylös, leuka alas. Liikutaan oikein. Just noin! Hyvä Miran! Jatka Miran! Se on ihan väsynyt! Miran! Viime erä, tee sun hommas! Voitto kotiin, tee se Miran! Muista takkimaisen paikan. Hyvä Miran! Hyvä! Oi! Hyvä Miran! Ei se pääse minnekään. Oi! Hyvä lyö sille kova. Hyvä Miran!
Oi, Miran tee se, hyvä Miran! Anna mennä! Nyt Beni molemmin kädet ylhäällä. Kädet ylhäällä, Beni. Nyrkkeellä! Hyvä Miran! Hyvä Miran! Me ollaan täällä. Väistäs lyönti! Miran, kyllä sä jaksat! Miran! Hyvä! Hyvä Miran, taistele! Miran! Hyvä Miran! Miran! Hienoa Miran! Lyöstä! Oikein! Sä jaksat Miran! Miran! Vasta oikein, tee se! Vasta oikein! Älä juokse Miran! Me päälle! Kun sä jaksat! Lopussa! Hyvä Miran! Missä osuu? Ei mihinkään! Kädet ylhäällä! Hyvä! Hieno Miran! Hyvä Miran, hyvä! Tapa erä! 1-0! Tadi boksi! On toi jakso hyvin. Hyvä Miran. Nosta haukkaa. Mikko, mitä kuuluu veli? Jatko tuli vähän myöhässä. Just tää on. Anna olla Mikko, ensi kerralla. Näyttää. Kohdaan. Anna, se suutti kaikista tärkeitä, se voitti. Voitti tärisee tuon puolesta. Vedä voltti vielä. Vedä voltti Miran! Voltti vielä. Backhand bro. Käsillä vielä. 10 etunaan pelkällä käsillä. Jalat ylhäällä. Yhden käden punneruksen. Nyt ratkaisuva hetki. Ratkaisuva, please. Please Miran. Hyvä Miran! Menimme kulmaan vielä. Tapanera! Jei! Kultaa himaa! Myy se, mut se ei kysyt jotain raasaa. Tarvittaa rahaa Miran.